Previously on Isma Myers. Ta-da! Kas tässä? Näin, ole hyvä. Sinut päälle, Kristo. Ai! Tästä irti! Tapaa sun! Kyllä käy. Mahtaako sulle nimi Tanja Jääskeläinen olla tuttu? Mutkun! Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitava. Sinä turpa kiinni nyt! Sä oot pettänyt mua ton häntä Heikin kanssa. Se taitaa olla oikein petovälyjen välissä. Mä en yhtään kadu sitä, että mä nostin sen jätkän Kraivelista seinään. Siinä se sätki niinku joku kärpäli. Anna mulle mahdollisuus todistaa sulle, että mä oon edelleen se mies, johon sä rakastat. Mites Julia? Mulla on täys oikeus tietää. Ai jaha, jaha. Katos. Katos, mitäs kirjailija? Ei ihme, että Julia on sua ylistänyt. Ja nykyään nuorilla on tosi outo ja kallis maku niinku ennä. Ennen vanhaa meillä oli vaan yhdet haalarit. Julia ei. Mä teet oli jätkälle täysin selväksi, että jättää sut rauhaa. Hyvä. Tyttö! Seppo Taalasmaa. Julia, kun sä halusit ihan tahallas ärsyttää mua. Koita asettua mun haalarin asemaamme. Ja keskiviikkona sä oot kyllä aika hupsu. Kirjailija! Mä pitäisikö todenmukaisesti sanoa, että osteri... Kirjailija! Mä kuulin, kun sä sovit jostain tapaamisesta ja lähdin seuraamaan sua. Julia ei taatusti jätä tollaista hyökkäystä kostamatta. Älä nyt turhaan stressaa. Julialla ei ole varmaan mitään hätää. Kunhan Julia pääsee tämän asian yli, niin mä oon ihan varma, että... Tapaa sun! Hei, tyttö! Mulla on vähän semmonen tutina, että... Sä oot kyllä aika hupsu. Kirjailija! Ja näähän on vielä ihan lämpimiä. Näähän sä näet nyt, että mä oon Ismo Laitella. On jo sillä selvä. Exactly.
break. I got this. You check upstairs. Okay, either way. Get your Winchester location. As we're getting a crew, stand by to change flow. This is the police. Are you all right? He's out there! Please help me! Wait, the door's locked. Are you able to unlock the door? I'm on a new world. Are you able to open the door? Yeah. Wait, no. No. Is he gone? Wait, no, there's no one out here. No survival suit will be required upon landing. Please, just unlock the door. Yeah, hold on. Oh, no! Open the door! Mitä paasot? Ihan nopeasti vaan. Tadaa! Täällähän sä piileskelet. Anteeksi! Missä? Myönnä, että sulla on ollut musta 8-16. Ja insuli. Makka. No mitäs nyt on tapahtunut, kun ollaan noin vakavana? Se taitaa Tampereelle lähtö olla kohta lähellä. Mutta ei tässä nyt siitä ole kysymys, vaan mä vaan halusin Tampereelle. Muiden pervojen sekaa juhlin. Ootko nyt ihan varma, että sä jaksat lähteä sinne Tampereelle? Ja sähän lähdet. On olemassa semmonenkin sanonta, että... Tyttö, nyt hiljaa. Tampereelle vähän muiden pervojen sekaa juhlimaan. Enhän mä nyt tosissani.